Joo, iltaa vaan ja tässä lähtötunnelmissa. Ja täällä on niin aurinkoinen ilma, että aurinko paistaa tänne oikein mukavasti tänne sisään ja lähtötunnelmissa ollaan. Ja tossa mä jo ihmettelin, että eikö sellaista bussia tuu, että se olisi kolmelta, että lähtisi kolmelta, olisi kaupungissa, niin ei tu. Just kattelin tossa ja sitten pitää lähteä sillä, että se on 20 yli 1. On bussi vasta kaupungissa, kun aikaisempaa ei tuu, ja myöhempi tulee vasta 3 jälkeen, että se olisi 4:10 vasta perillä, niin pitää mennä tuohon yhteen bussiin tossa. Ja kiitoksia tolle yhdelle tekstiviestille, joka tuli fanipuhelimeen, tekstiviestille vaan, kiitoksia siitä, ja mä en itse sitä tajunnut kattoo, mutta ei se kai nyt, kun tässä on vasta niin alussa tää vasta muutama 1, 2, 3, 4 päivää. Tää on nyt 5. päivä. 1, 2, 3, 1, 2. Onko tää on nyt 5. päivä tätä lihatonta lokakuuta menossa ja niin kiitos siitä tekstiviestistä, täytyy muistaa, kun mä en sitä itse tajunnut kattoo. En tajunnut, nyt vasta täysin käydä katsomassa sen. Eli että siinä Italian salatissa, siinä on 3% lihaa. En tajunnut sitä. Mä en edes tiennyt, että siinä on lihaa. Mä luulin, että se on ihan italian salaatti, missä ei olisi lihaa. Mutta kun ei siinä sanota, että kun sillä lukee, että italian salaatti, niin mistä sitä voi tietää, onko siinä lihaa vai ei. Niin nyt mä lukasin, että siinä on, niin täytyy jättää syömättä. Vaikka se on niin saatanan hyvää se italian salaatti, mutta kun siinä on lihaa 3%, niin täytyy jättää pois. Kiitos siitä vinkistä. Joo, kiitos tosi paljon. Ei kai se nyt haittaa, jos vähän on syönyt sitten. Että ei ihan saatanasti ole syönyt. Jep. Joo, ei tässä sen ihmeempiä. Lähtötunnelmissa ollaan ja tämmöistä lähtövipinää tässä ja pitää valmistautua ja laittaa kaikki kamat kasaan ja alkaa kohta lähteen tässä. Joo. Tässä ei tässä ole kuin reilu puoli tuntia 30, kohta 35, 40 minuuttia aikaa, kun bussi lähtee, ja sitten se on tuossa mun pysäkillä, kun se lähtee, niin se on 15 minuuttia, eli se lähtee 35, 40, 45, 50, 55 minuutin päästä, melkein tunti, 55 minuuttia aikaa, kun bussi on tuossa pysäkillä, ja sillä lähdetään liikenteeseen sitten. Joo, kiitos vielä kerran sitä tekstiviestistä, että täysin katsoa, että kyllä italian salatissa oli lihaa, mutta mä en itse sitä tiennyt. Joo. Kun ei ne voisi siitä laittaa siihen tekstiviestiin, että italian salaatti sisältää lihaa, miksi ne voisi sen kirjoittaa sitä. Kun se lukee vain italian salaatti, niin se on lukee sen salaatin nimen siitä. Niin ei sitä voi tietää, jos ei sitä katso sitä, mitä se sisältää pienellä tekstillä. Ihan saatanan pientä.